Miltä tuntuisi, jos pyöräilijälle olisi vihreä aalto liikennevaloissa? Katsotaan, nähdäänkö tänään semmonen ihme. Niin, morjens, morjens. Ajellaan täällä Tampereen suunnalla pyörällä ja tänne on kokeiltu semmoista Green Cycle-sovellusta, jolla pyöräilijä voi ikään kuin pyytää vihreätä aaltoa kulkiessaan. Se on ollut täällä Pirkkalan suunnassa käytössä pari vuotta ja nyt tänä kesänä se laajeni sitten tonne niin kuin Teiskontien, Samon valtatien, Samon kadun suuntaan ja toisaalta taas niin kuin Pispalan valtatien suuntaan. Ja kokeillaan tänään, miten tää homma pelaa. Tämä systeemi perustuu tämmöisen Green Cycle -kännykkäsovellukseen, joka on yhteydessä sitten tähän liikennevaloja ohjaavaan järjestelmään ja antaa sitten GPS-signaalin perusteella tietoa siitä, missä pyöräilijä on tulossa ja mikäli mahdollista, niin antaa sille sitten vihreän valon. Joukkoliikenne on edelleenkin etusijalla, mutta sitten seuraavana tuleekin pyöräilijä. Eli tällä yritetään saada pyöräilystä mahdollisimman mutkatonta, helppoa, jotta se houkuttaisi ihmisiä liikkumaan kaupungissa pyörällä. Mulla ei ole siis sitä nytten käytössä. Mä ajattelin, että ajetaan ensin tästä tuohon keskustan tuntumaan ja tullaan sitten takaisinpäin sen sovelluksen kanssa ja katsotaan, onko siellä mahdollisesti ero. No niin, päästiin tähän Ratinan kauppakeskuksen nurkalle. Mun laskujen mukaan me tultiin 8 liikennevalosta lävitte, josta 2 oli punaista, 1 meni vähän nippanappa, että vaihtui siinä ylittäessä punaiseksi ja loput oli vihreitä. Sitähän mä sitten tiedä, että kuinka paljon tässä kansaliikujilla on tää sovellus käytössä, että oliko se heidän ansiotaan, että siinä oli niinkin monta vihreitä. Eli vaikka sulla ei itsellesi ois tätä sovellusta käytössä, niin kun tää väylä on tällainen, joka huomioi pyöräilijät, niin jollakulla kun on, niin se tavallaan pyytää lupaa sitten muidenkin puolesta. Mutta me laitetaan tästä kännykkäappi päälle. Yksinkertainen käyttää yksi nappi. Kerrotaan, että me lähdetään matkaan ja lähdetään ajelemaan takaisinpäin Pirkkalaan kohti.
päästiin tänne meidän testireitin päätepisteeseen. Ihmeellistä kyllä, ei ollut yksiäkään punaisia. Yksi vähän hidasti, niin pääsi vihreällä siitäkin, että tämä nyt ei mikään varmaan tilastollisesti pätevä otanta ole, mutta kyllähän sillä täytyy kuitenkin sitten niille risteenvälkikadulle välillä tietoa antaa, että ei nyt tollain voi mitenkään sitä vihreitä taata, mutta ihan hauska idea. Itse asiassa tuon sovelluksen pitäisi kanssa näyttää. Mitä ihmettä? Jotenkin mä nyt missasin tuon sovelluksen loppuruudun. Siinä pitäisi näkyä siis se, että kuinka paljon niitä pyyntöjä on lähetetty ja minkä oli mun keskinopeus ja paljonko mä vietin aikaa punaisissa valoissa. Tuommoiset tiedot sen pitäisi näyttää, mutta tältä reissulta sitä tilastoa ei saatu. Eikä näytä edes olevan mitään mahdollisuutta päästä niin kuin aiemmin tehtyihin matkoihin, mihinkä voisi olla ihan mielenkiintoista palata sitten, jos tätä enempi käyttää, että mikä se on se tilastollinen isomman otannan tulos sitten. Mutta mitä itse tykkäät tämmöisestä systeemistä? Onko hyvä idea? Tai oletko itse käyttänyt ja minkälaisilla kokemuksilla? Tätähän on siis tämän Tampereen lisäksi myöskin Vantaalla käytössä tämä sama systeemi. Kriitikko sanoi, että tämä taas lisää autojen joutokäyntiä, kun ne joutuu niille pyöräilijöille antaan tilaa, että nämä on näitä. Mutta kiitos, kun katselit tämän videon. Pistä kommentteihin, mitä tykkäät, ja nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ja tämä oli muuten ensimmäinen video, joka on kuvattu tällä DJI:n Osmo Action -kalustolla. Kommentoi myöskin sitä, miltä näyttää.